No Jyrki Pykäri tässä morjesta. Katsotaan vähän tätä Fordin isolohkoa sylinterikantta. Tämä on Kaasen P51 ja tämä on niin sanotulla Cobra Jetin imu- ja pakokanavan koolla. Jakohan niissä on sama normaali Fordin isolohkossa ja Cobra Jetissä, mutta kanavan koko on aivan huomattavasti erilainen. Jos katsotaan, tässä on, mä oon laittanut normi 429-460 imusarjan tiivisteitä tähän alle. Ja sitten tässä päällä on Cobra Jetin tiivistesarja. Siis tää on imusarjan tiiviste. Niin tää on hurjan paljon isompi tää Cobra Jetin kanava. Siis nyrkin mentävä. Sitten tässä on, näkyy selvästi miten imuja, tää on pakoventtiili. Molemmat on kulmassa, eli ne avautuu sylinterin keskustaa kohti, mikä on oikein hyvä juttu. No niin, sitten jatketaan. Tässä nyt näkyy, mä oon nuo kanavat kevyesti portannut tosta lähinnä ohjurin ympäriltä, vähän muotoilu, virtaviivaistanut. Tiedä miten toi nyt näkyy. No, kai tosta nyt jotain näkee. Siellä itse asiassa siellä tulee muistaakseni keiluvivun pultti tulee läpi tuot kanavassa. Sinne pitää muistaa laittaa Loctitea sitten. Noin. Ja pakokanava. Tässä on huomionarvoista se, että tämä imukanava, niin näähän on niinku, nää ei ole linjassa suorassa kannen suuntaan, vaan nämä on näin. Eli imukanava, kun se virtaus tulee täältä, niin siinä on tilaa täällä pyörähtää. Koska se ei ole sylinterin keskilinjalla, vaan selvästi enemmän tänne imusarjaan päin. Ja silloin siinä tulee hyvä pyörteily. Swirl, niin kuin sanotaan. Ja sama juttu tää kanava. Tähän mä saisin tän nyt näkyviin. Huonosti. Tää on aina vähän tämmöistä puljaamista. No. Ei meinaa millään löytyy hyvää asentoa tällä. No joka tapauksessa tämä kanava on selvästi leveämpi täältä sylinterin ulkolaidalta, niin kuin sen kuuluukin. Eli siinä on niin sanotusti biasta. Se menee aika lailla tästä niin kuin suoraan alaspäin tuosta venttiilien välistä. Mutta täältä se sukeltaa tonne niin kuin sylinterin seinämän puolelle. Sillä saadaan suurempi osa virtausta tulemaan tätä laitaa pitkin, mikä just vielä parantaa sitä pyörteilyä. Ja sehän vaikuttaa noin 5000 kierrokseen asti. Eli jos haluat paljon alavääntöä, niin silloin kannattaa hakea semmoinen muoto, mistä tulee paljon pyörteilyä. Ja just tällä muodolla saadaan. Sekä tällä venttiilisijoittelulla, että sitten tosissaan sillä, että se on niin kuin venttiilistä tänne päin, tämä kanava on paljon leveämpi kuin venttiilistä tähän suuntaan. Ja se voi olla, että se on 25% menetetään alaväännöstä, jos on huono pyörteily. Pakokanavassa semmoista ei tarvita, mutta tämäkin on leveämpi tältä puolelta, koska silloin kun venttiili aukeaa, niin se pakokaasun suunta on tänne päin. Tämähän on aika lailla maskaa tämä palotilan reuna tämän pakoventtiilin. No katsotaan tästä. Tää on tosissaan, tässä on niin sanottu shrouding, eli se ei juurikaan tuolta sivulta virtaa. Eli luonnollinen suunta on silloin täältä tohon suuntaan, noin. Ja silloin se on järkevää, että tämä
pakokanava myöskin on leveämpi tältä puolelta, koska se on se luonnollinen virtaussuunta. Ja ylipäätään pakokanava kestää olla paljon lähempänä sylinterin seinämää kuin imukanava. Pitää muistaa, että silloin kun pakoventtiili aukeaa, niin sylinterissä on paine. Ja se on aluksi, se virtausnopeus on äänennopeus. Se on noin 4 kertaa enemmän kuin mitä tämmöinen kanava luonnollisesti parhaimmillaan, parhaat kanavat virtaa. Eli silloin kun pakoventtiili aukeaa, niin silloin se vauhti on aikamoinen. Eli ne ei ole samanlaisia virtauspenkissä. Voit saada niin kuin osviittaa, mutta se ei ole kuitenkaan koskaan, se ei vastaa todellista tilannetta. Ja sitten tietenkin jos otetaan pakoventtiili. Mitä me saataisiin tää näkyviin? No, kylläpäs tää nyt zoomaa ärsyttävästi. Miten me saataisiin tää silleen zoomaamaan, että mä saisin kerrottua mitä mä tarkoitan. Ei mitenkään vissiinkään. No niin, yritetään uudelleen. Eli pakoventtiilistä puuttuu niin sanottu backcut tästä istukan alta. Eli siinä on pelkkä istukka. Ja se on sen takia, että tämän pakoventtiilin kuuluu virtaa vain yhteen suuntaan. Jos me vedettäisiin tähän backcutti, niin se virtaa hyvin myös takaisinpäin, eli tulisi enemmän reversiota ja sitä me ei haluta. Kun taas sitten imuventtiilissä on aika hyvä backcutti, se on yleensä 30 astetta. Eli tuossa istukka näkyy vähän tommosena harmaampana, kun mä oon sen äsken läpän. Mutta tässä on aika leveä tää backcut. Ja sillä saadaan nimenomaan matalilla nostoilla paljon enemmän virtausta. Se vaikuttaa kyllä hyvin korkeillekin nostoille. Mutta nimenomaan matalilla nostoilla se virtaus on huomattavasti suurempi kuin kunnollinen backcut tuossa imuventtiilissä. Ja sitten me voidaan tietysti katsoa näitä istukoita. Nämähän on aina semmosia salaisuuksia kaikilla, että mikä on kaikkein paras. Toki saa hyvin näkyviin. En saa oikein hyvin näkyviin, mutta siis siellä on useita kulmia kummassakin istukassa. Joo. Noin. Siinä tuli taas ehkä joku hullua hurskaamaksi. Ei muuta. Morjes.